Niin. Se on meitä kokonainen linti, katoi se lintitorni jo. Joo. Olisiko se vaarallinen? Ei ollut. Onko minun tippua, eikä paha? Eikä ipolla puja, sitten voi jupata siitä, mistä ne rappuset on. Siitä rappuset kautta siitä reijästä, ne isommat pojat voi jupata. No mites pikkupojat? No niin, voi tahtua. Ne voi kyllä. Isommat pojat, mutta voi jupata siitä. Joo. Minä, iso puja, on minun. No, mitä se hissi sinne saisi vietyä sitten sinne suolaitoon? Ei tiedä, että minä voin mennä itselleen. Millä se vietäisi? Jollakin semmoisella painohan semmoisella laitteella. Semmoisella voisi verrattelin. Mutta miten se rakennetaan se painolaite? Niin, siinäpä se. Ei. Kukahan se osaa rakentaa sen? Mä rakentelen aina kaikkia laitteita. Et sä voisit osata tehdä sen. Jotta voi paperi voi tippua. Joo, semmosella laitteella sen. Kun me ei ollut, ei mennä juuri. Aina voi kättä jättää. Mitä mä heilakin itkiin. No esimerkiksi tämmöistä naarittiina, erittiin rittiina tekee katsotien autoa, katsotien paljon. Ja kikkellä käy tämmöinen narukin paljon, ja käy tolmuuteen, että aina itse voi tuoda sen. Itse on aika rankkaa tuota. Pitääkö ne vielä mukana pois sieltä, vaikka taskuun lähettää? Joo. Kakkapaperia. Ei tarvitse meidän rullan sinne. Ja meidän maailmaa tauluta. Meidän vettä paperit voi laittaa johonkin. Sitten voi pahva voi kiuttaa. Eli vaikka pesukoneen paane. Siihen voisi hyvä paikka. Et saa lukikko, kun minä toin lukumin sen alle, että voi paalintaa. Minä olen ennen ja Emme voisi silleen tehdä. Tehdäänkö silleen? Joo, eli ne verrat voi itse kahvipetun sinne lintitorin, niin onko muutenkin ne vettäpattolainen vettä täällä päin. Se vettä on... Ei se voi vaan, no huoneen tulla, niin voi tulla kerta lintataulun. Voiko? Eikä se vettä oikin veti kullaisin loppuun. Niin, mistä sinne vettä saa? No joo, se hana laittaa koko ajan paane. Joo. Ne laittaa paljon vettä, katsotaan petukoneeseen, eli katsotaan kasvipetun, katsotaan toisella puolella, ja sinne tauteen vettä, ja sitten tämmönen ampari, tämmönen iso ampari, ja heikin sille voi tehdä petukoneita, voi tulla vettä siitä meidän petukoneita, mikä tuolla vettä on. Siitä voi tulla vettä ja käy alaketun kalipetun. Ei ole tämä ollut jotain. Kerroillaan joku tarina. Äiti, onko niin monen pitänyt omaten matkatarinaan?